Jaa, täällä Urjalan kunta järjesti aivan mahtavan perehdytystilaisuuden esitellen kaikkia kunnan palveluita. Kirkon kellot soi, kun mä äänitän tätä. Jes, hyvä Urjala. Eli ukrainalaisille oli järjestetty tällainen infotilaisuus, missä kaikki kunnan palveluntarjoajat esittelee eri palveluita. Ja meitä on tuolla nytten noin 20-25 ihmistä tuolla tilaisuudessa. Mä lähdin ulos vähän tuulettamaan omaa päätä. Tää on ollut tosi pitkä ja intensiivinen päivä, mutta mä halusin tehdä nopean kiitollisuusharjoituksen tai oikeastaan vaan ihan sydämestäni kiittää suomalaisia ja kiittää urjalalaisia ihmisiä, jotka jaksavat, haluavat työskennellä näiden asioiden parissa. Ja mä en tiedä. Mä tiesin, että tästä tulee intensiivinen päivä, mutta jotenkin kaikki kippas tänään ihan sikana. Tää on yksi mun elämäni oikeasti helpottavimmista ja kauneimmista päivistä. Ja mä oon itkenyt useamman kerran, vaan hajonnut itkuun onnesta. Tuolla tilaisuudessakin piti lähteä vaan vessaan ja ulos hetkeksi itkemään, koska tänään on tapahtunut paljon enemmän. Näin mä toin ihan puhelimenkin lähelle naamaa, mutta siis tänään on tapahtunut paljon enemmän, mitä mä olisin voinut ikinä toivoa tapahtuvaksi. Mun täytyy sanoa, että aamulla mä heräsin, mulla oli paljon ahdistusta ja stressiä ja räkä valuu edelleen. Sitten me tultiin tänne ja mun ystävät täällä Urjalassa otti meidät tosi lämpimästi vastaan. Kauheat respektit ja kiitokset nousevan maan tyypeille jälleen kerran. Ja sitten me mentiin tonne tilaisuuteen ja sitten kaikki ne palvelujen tarjoajat, opettajat ja kunnanjohtajat ja seurakuntadiakonit. Ja siellä oli aika iso porukka toivottamassa jengiä tervetulleeksi, niin Herra Jumala, oikeasti meni tunteisiin. Me syötiin siellä sitten pikkuhiljaa, ukrainalaisetkin alkoi rentoutua ja nyt siellä on esitelty kaikkia palveluita nuorille. Lapset on ollut tosi innoissaan, kun pääsee tekemään jotain luovaa ja ihan innoissaan halusi mennä kouluun. Ja heti heille tarjottiin, että he vähän vanhemmat nuoret, niin, tai siis 14-vuotiaat, niin pääsee järkkäämään alastelaisille diskoon. Ja sitten on kaikki harrastuksia ja leirejä ja tukea monenmoisella tavalla. Ja siellä on aivan ihana tulkkinainen. Me juteltiin hänen kanssa pikkuhetki ja edellisessä videossa mun joka toinen sana oli koska mä olin murheen murtamana, mut nyt me ollaan täällä ja mä sain mun kavereille järkättyä kalustetun kämpän ja he saavat niinku ruoka-apua ja he saavat lahjakortin elintarvikekauppaa, että he voi ostaa mitä he tarvii. Ja on kaikki näitä palveluita. Ja täällä on ihan sikarauhallista ja noi liput liehuu veteraanin päiville ja ihan vitunmoiset respektit Suomen veteraaneille ja koko Suomen kansalle ja Martoille, jotka rakensi tällaisen ihan helvetin hienon yhteiskunnan ja huolehti ja piti maata pystyssä. Ja mä toivon, että ukrainalaiset, jotka toivotettiin tänne tervetulleeksi, niin myös pääsevät omalta osaltaan osallistumaan yhteiskunnan ja kulttuurin niin kuin kehittämiseen ja rakentamiseen. Ja joka toinen sana on ja, koska niin paljon siistejä juttuja tapahtui. Mutta vielä kommenttina tuohon aamuvideoon, että ihan sairaan hullua. Mulla oli tänään kunnon juoksua koko päivä, koska sitten mun kaveri soitteli mulle koko ajan, että mitä hän saa siirrettyä sille naiselle niin kuin semmoisen merkittävän summan, millä pärjää. Respektit ja isot kiitokset Tuulille. I love you, girl. Muah. Ja sitten me yhden tunnin runkkauksen jälkeen saatiin lähetettyä ne rahat sinne Western Unionin kautta. Mä päivittelin siihen mun alkuperäisen postauksen alle.
mutta nyt aurinko paistaa ja kaikki jotenkin alkoi kulaamaan ja tapahtui ihan sikana hyviä juttuja ja mun on pakko varmaan mennä, mutta mä halusin vaan niin kuin vielä sanoa kiitos, koska aamulla mulla oli tosi kova hätä ja nyt mulla on niin tyhjentynyt ja helpottunut olo, että mä voisin niin kuin nukahtaa rauhallisesti tänä yönä. Kiitos.